Shit! Ihan semmonen... 6/ nainen kotiin tulo parkkeeraus. Morjesta porukka, mitä menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa BeamNG Drivein pariin. Tämän päivän jakso. Meillä on täällä muutama modi, mitä on taas ladattu ja kokeiltu, että millaisia ne on. Tai kokeiltu, siis nyt kokeillaan ensimmäistä kertaa. No niin, eli meillä on tämmönen tehtävä, täällä on Communication Breakdown. Eli all the PCOM cell phone antennas around the Belzaco are broken and communication are down for the fourth time in this month. Reach the antennas around Belzaco and fix them before customers change their communication supplier from BeamCom to PhoneNG. Okei, eli meidän pitää jotain antenneja löytää, fiksaillanne ja tuota niin, sen sellaista. Ja muistakaa tosiaan lätkästä videolle peukut sekä tilausta kehiin, lisää BeamNG Drivea tulee. Tämä on vissiin oikein manuaalivaihteinen. Onko tässä ensimmäinen? Pitää vähän pysähtyä. Ei. Okei, tuonne noin. Ja tämä piti olla very hardi niin kuin luokitukseltaansa. Katsotaan, pitääkö juttu paikkaansa. Elikkä täällä olisi nyt ilmeisesti tähän suuntaan. Tuolla voisi olla niin kuin näkyä jo ensimmäinen. Se... Jesus! Kyllä, sinne pääsee ihan hyvin. Oikein, suoraan vaikka oikealle. Mennään oikealle. Tuonne päin. Okei, let's see. Täältä jostain pitäisi vissiin löytyä ensimmäinen antenni. Tässä on muuten aikamoinen klappi kanssa tämän vehkeen ratissa, ei ole. Toivottavasti se ei käänny mihinkään, ei se kääntynyt. Nyt täällä aika paljon tyhjää täällä auton ratissa. Kaupungissa päästetään 120. Nyt on nimittäin kiirus. Otetaan tästä tää suoraa tie. Sitten täälläkin on vaihtoehto, mennään tästä vasemmalle. Herran jumala, mistä ne löytyy ne antennit? Meillä on nimittäin vielä yhtäkään antennia löydetty ja muutama checkpointti tässä ei ole väännelty eteenpäin. Mikä tuolla vasemmalla yläkulmassa on? Siellä näyttäisi olevan joku antennin näköinen juttu, mutta mä en tiedä miten sinne, mennäänkö sinne tästä jotenkin. Täältä ainakin on joku ramppi, mä vähän luulen, että pitäisi pikkusen ehkä hidastaa. Okei. Sutii. Okei, tuolla edessäpäin näkyy olevan antenni. Sitten minkä takia helvetti meidän pitää tuolta jostain kiertää. Okei, ei se mitään kiertää sieltä. Kai tässä on joku järkeillyt tämän reitin semmoiseksi hyväksi. Okei, hietotielle. Sä autatko vaan sinne? God damn Thorn! Kivehen. Toivottavasti ei mennyt pyörälinkkuun. Uhulala! V8, as you see. Sutii. Damn! Rengas tyhjäksi. Tästä tulee mielenkiintoista tyhjällä renkaalla ja varmaan toi eturengaskin meni jotenkin linttaan. Wow, okei. Noni, kulje. Sitten täältä pitäisi varmasti vielä mennä alaski. Alaski. Oh boy! Nyt oli lähellä. Okei. Sitten kun saadaan lähteä etsiin
ollut lähellä, ei ollut lähelläkään. Ei ollut lähellä, ei todellakaan. Sitten seuraavalle antennille. Tätä ei näe mitään, kun tulee näin alamäköön, mutta kyllä tästä menee ihan siinä, missä mikä tahansa muukin. Wow. Täällä on vähän varovainen näissä. Ankulkaa, Beamcomin jätket joutuu ajaa tyhjällä renkaalla, niin kova kiire vaihtaa. Korjata antennit, jottei tota niin, asiakkaat tota ja lähde tota niin, phone engine leipiin. Nimittäin silloin minulta loppuu duunit. Okei, okay, let's go! Let's do this! No niin. Checkpoint 0/4, mutta toi rengas panee kyllä tosi rumasti. Ei se mitään, kunhan vaan nyt vauhtiin päästään, niin... Ja väärälle tielle. Mennään täältä näin sitten vaan... Kylmän rauhallisesti. Chyt! Kyllä se tiellä pysyy. Vähän pitää rattia pitää kenollaansa. Onks tosta sitten heti tonne? Noo. Vähän vaan! Shit! Meiltä loppu veto tähän. Come on. Joo, veto loppuu. Damn. Ei auta kotta alusta. Yritetään löytää tällä kertaa jostain muualta ensimmäinen antenni. Jos löydettäisiin yhtään lähempää. Okei. Tässä olisi aika kätevä, se olisi käytössä käsijarru, koska kuitenkin aika semmosia tiukkia mutkia. Olisi kiva nyppiä skäkäristä, mutta mä en ole saanut vieläkään mun skäkäriä valmiiksi, kun aina vain mä odottelen osia. Mistäs me viimeksi mentiin? Me mentiin tosta oikeelle, niin nyt tällä kertaa mennäänkin sitten suoraan. Kokeillaan etsiä sieltä ensimmäinen antenna, motherfucker. Okei. Suoraan edessä on checkpointti. Antennia ei toistaiseksi vielä näy. Uskaltaakaa tähän vetää tätä vauhtia. Tohtii, ei tunnu missään. Noin vaan ja... Vähän mennään nyt kyllä... Sillä tuntuu vähän holtittomalta menolta. Ne eikä tunnu. Hyvältä tää tuntuu. Pitää vaan katsoa, että jos tuohon kanttariin kauhean lujaa, koska nää... Pakkaa nää romut hajota. Saisko jo laittaa nelosta päälle? Ei, taitaa vain romu vetää. Romu kuihtua siihen, kun laittaa nelosen päälle. Okei, kolmosta löytyy vääntöä. Pitääks mun mennä suoraan vai rampista? Ilmeisesti suoraan. Suoraan tästä näin. Kyllä mä en tällaisella pakettiautolla tohti näin lujaa ajaa. Siltikin ajaa. Kolmosta. Okei, let's see. Mihinkäs sitten? Anna kun mä arvaan ne tonne mäen päälle. Kyllä, sinne näyttää checkpointtimerkit vievän. Eli onks tää nyt, ei tää nyt vissiin samaa oo kuitenkaan. Okei. Hidasta. Onks täällä jossain checkpointti? Se on tuossa, eli ilmeisesti vaan ihan jatketaan tätä tietä. Ykköstä päälle, kakkonen. Kiirus. En tiedä yhtään kuinka nopeasti tää pitää niinku ajaa, että pääsee ykköseksi ja kukaan ei... Jos pääsee ykköseksi, niin silloin yksikään asiakas ei toivottavasti lähde. Shit! Okei.
tiukkaa, tiukkaa. Okei, sieltä. Näin. Mulla on mitään hajoa, mistä tää tie kääntyy. Mä en tiedä, mutta mä en myöskään osaa tätä peliä pelata sisäkuvakulmasta. Toisaalta olisi helpompi pelata sisäkuvakulmasta, kun näkisi, että koska se tie kääntyy ja mihin se kääntyy, mutta en mä tiedä. Jotenkin mä tykkään pelata tätä enemmän näin. Okei. Kyllä se siitä kääntyy. Don't worry. Okei, ensimmäinen antenni on käyty potkaisemassa sieltä hereille seuraavan antennin pariin. Oi vittu. Nyt kun ei sitten mikään kiveen puhku mitään renkaita, niin menee ihan hyvin. Tostakin olisi voinut päästä alas, mutta mä nyt kierrän mieluummin täältä, että mä nyt sitten hajota tätä autoa millään tavalla. Okei. Okay. Toivottavasti tähän suuntaan. Kai se nyt tähän suuntaan. On. Viistästä kilometriä tunnissa. Tähän mutkaan suositus. 50 vauhtia. Okei. Vähän meinaa luistaa, mutta kuitenkin vielä täysin kontrollissa. Hoo. Pahan näkyy. Joo, pitää kiertää tuon reunuksen keskipatin toista puolelta, muuten se jää renkaat siihen vielä. Mihin suuntaan? Okei, tänne. Yeah, boy! Hauska muuten, että kytkin ei toimi. Tai se siis toimii, mutta se luistaa aika pahasti. Okei. Okay. Wow! Huono kohta lähtee piirtää. Okei, tää on se, missä me oltiin. Nyt pitää katsoa, täällä ei puhko kummia. Ykköstä päälle nyt saakeli. Suti. Okei, tonne noin. Menee. Hyvin taittuu sinne. Ui, ei saa lähteä piirtämään tämmöis kohtaa. Tai saa! Vittu oli kivet lähellä. Älyttömän teräviä kiviä täällä. Vaarallista liikkoja, eikä ole vaihtorenkaita, ei mitään. Okei. Okei, siitä. Jeesus, kun tuo reunusta on lähellä. Success communication breakdown, you made it! 7 minuuttia, 2 sekuntia, 23 sadasosaa. Siis mä ihan oikeesti luulin, että se on niinku periaatteessa sillä tavalla, että mä saan niinku ne kaikki 4, niin 2 piisaske. Okei. Pakko nähdä. Shit. Ihan semmonen 6/9 kotiin tulo parkkeeraus. Ja sitten valitaan seuraava scenario. Elikkä mikäs meillä oli täällä? Rock delivery tai speed taxi. Speed taxi voisi olla hyvä. Kokeillaan sitä. Se oli difficult hardi. Panan toi näppäimistö tuonne.
Pitäisi tähän tehdä semmoinen, ostaa semmoinen mini-mini-näppäimistä tähän päälle. Tai tähän alle semmoinen superpieni näppäimistä. Se voisi olla ihan jees tähän hommaan. Okei. Okay. Speedtax, you are asked to pick up famous actor Harrison Gavill from the tennis court and take him to the movie studio. Problem is the filming starts in 10 minutes. Pick up the best role and hurry up. Pick up the best road. Mä en tiedä, missä se voi olla. Okei, okay, let's see. Ah, tää oli automatic piece of shit. Ah, ei tällainen keltainen taksi nyt varmaan näitä kauheasti manuaalina ole koskaan tehtykään. Oh boy! Ei käynyt huonosti. Se oli vain radiaattori. Rengaskin vielä on ehejänä. Kyllä siitä niin! Let's go! Haetaan Harrison Gavill, Gavison Harrell, hei kun mikä se oli, Gavill joku. Musta tuntuu, että tuolla on hyvä reitti. I'm coming you, Harrison! Mä tuun täältä. Voi sanoa, että tää auto ei välttämättä ole paras mahdollinen. Okei. Okay. Tää on vähän tämmönen... Ratti on ihan väärinpäin. Mitä nyt? Okei. Okay. Okei, okay. Oliks se jotain limaa? Ektoplasmat tossa keskellä menee. Ratti on kyllä niin härösti, että... Okei, okay, hei! Shit, jarruta! Etäni! Ei, etä mene mihinkään! Noniin, let's go! Kyllä se siitä jaksaa! Ei saakkelsons! Noniin, mene! Kumi palaa! Lähtee, pääsee irti. Nyt pitäisi päästä kovasti irti. Ei mihinkään suuntaan. Come on, nyt mennään! Meillä on famous movie actor ja me ei tämmöstä keikkaa välttämättä saada enää ikinä. No, ei sitten. Otetaan sitten alusta. Okei. Okay. Pitää yrittää mennä niin, ettei hajota autoa heti ensimmäisessä mutkassa. 10 minuuttia aikaa etsiä Harry Song. Wow, okei, tää on vähän liukasta. Tässähän me vedettiin jo eka pitkäksi. Kattokaa, amerikkalainen taksi vetää täällä aivan hulluna. Mä en oikein tiedä, menisikö mä tota reittiä vai onks mulla vaihtoehto mennä tuolta. Mä voisin mennä kylän kautta, mä luulen, että se olisi nyt ehkä parempi. Mihin vitun suuntaan? What? Tänne vai? Ei täällä mitään ole. Damn boy! I'm lost. Siis missä tuolla? Okei. Okay. Mut sehän nyt on just siellä... Ai siis se ei ottanut sillä ekalla kerralla sitä... Mennään tosta. Se ei ottanut sillä ekalla kerralla sitä checkpointtia näköjäänsä. Okei. Okay. Musta tuntuu, että nyt on vaarallista. Nyt pitää olemaan vauhdit semmoset, että... No good. Pikkusen vähän tosta jarrulle ja soratielle ja... Ai... Aa, täydellistä! Hän siinä on mitään kuin se osa. Ei tuntunut missään! Harrison, I'm coming for you!
Varokaa tota etulokasuojaa. Se on aika killeri. Okei, okay. Mihin nyt? Musta tuntuu, että mä menin varmaan väärään suuntaan. Justiin äsken. Koska nyt ei näy. Mä vähän luulen, että mun olisi tänne kääntyä niinku tosta tieltä. Vai olisko? Ei. What the fuck? Mihin? No kai musta pitää vaan mennä suoraan. Ehkä joku jossain kohtaa ilmoittaa, että koska pitää kääntyä. Aika jännä, ettei toi rengas hajonnut. Mutta kumpaan kun suuntaan mä käännyn tästä? Mä nyt melkein heitän ukandat ja katon vähän tonnekin päin, ettei sitä näy tuollaista merkkiä. Ei. Siis what? Kai mä sitten vaan otan tosta ja menen suoraan. I don't know. Ehkä se on täällä puitten takana se checkpointti sitten. Ei kiviin. Turbo Burger. Ei kyllä siis mulla mitään hajoa, mihin pitää mennä. Toivottavasti tää on oikea suunta. Jos ei oo, niin sitten ollaan kusessa. Täytyy sanoa, että tässä on aika huono ollut nää checkpointtimerkinnät, kun ei niitä oikeastaan saa ole. Ei niinku mitään tietoa, ei yhtään mitään tietoa. What? Niinku näin kauan pysynyt täällä ehjän auton kanssa, vielä tullut päästettyä aika hullunakin, mutta ei se paljon auta, kun ei yhtään mitään tietoa, että mihin pitää mennä. Eikä nyt kuinka. Back to road! Okei, ehkä mä otan vielä sit yhden. Ja mä otan nyt sitten sen sieltä alhaalta sen saman reitin, mikä viimeksi, koska en mä niinku käsitä, mihinkä tosta hävisi checkpointtimerkki. Olisiko siihen pitänyt pysähtyä siihen vimpalle checkpointille tai siihen? Oh my god. Okei, okay. Tää meni hyvin. Ei mitään hätää, ei mitistä hädistä, ei mitään. Tuosta alas. Okei, sinne. No nyt saa ainakin päästään niinku suoraan menemään täältä. Toistaiseksi ainakin checkpointit vielä näkyvissä. Okei. Yes, siinä on checkpointti. Sitten seuraava tuolla. Seuraava näkyy tuolla, huonosti. Tää mennä vähän varovasti tästä nyt, ettei tää porsi mistä kohtaa. Okei, okay, ehkä tuosta. Mistä mä pääsen ylös? Meinkö mä tästä ylös? Mä menen tästä ylös. Come on! Aika paskamaiseksi tehty tämä. Täytää mennä jotenkin vähän sillain niinku
Käännä nyt se vitun kuvakulma. Sillain mä ajattelin, että pitääkö se mennä sillain jotenkin sivuttaansa tai jotain. Oikeesti, jääks tää nyt tähän kiinni? Nyt pitää jotain tapahtua. Helvetti! Alusta. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Ah, okei, okay, sit se lähtee vaan yhtäkkiä. Vähän pukaa. Liikaa yrityksiä. Pukaa aivan jumalattomasti. Okei. Okay. Mä epäilen, että sitä pitää mennä vähän sillain niinku sivuuttaansa tai viistosti, että sitä ei pääse niinku menemään sillain. Mä luulisin niin. En mä oon varma nyt. Tää kokeilla uudestaan. Vähän hankala tää. Täytyy sanoa, että tää ei oo oikein hyvin toteutettu tää moni. Siis niinku sillä, että tuntuu hauskalle, että tää on niinku... Tässä on tämmönen hauska juttu, mutta... Jotta kauhea kiire eteenpäin ja sillä niinku mennä, mutta se taas jotenkin niinku tuntuu, että onko tää vähän niinku on tää vähän huonosti toteutettu. Justiin niinku toi, että autolla ei pääse tosta millään ylös ja sitten siellä häviää checkpointtimerkki eikä taho olla checkpointtikohtaa enää. Aa, mä en voi ajaa tossa. Okei, yritetään uudestaan. Tää on olemaan jo lähellä taas pelipaikkoja. Onko mulla mahis... Mulla ei oo siis mahista mennä tuota... Mä ajattelin, että jos mä tästä kokeilisin mennä sillai... Nää! Woo! Kyl! Okei. Okay. Oliskaan se äskenkin ollut hei tämmöses mestas? No, mähän oon samassa paikassa. Joo, eihän mä tätä huomannu. Okei, mihin mun pitää mennä? Tuolla on jossain. Onks täällä reitti? Pääseekö täältä? Pääsee täältä. Mikä sitten? Okei. Se oli näin yksinkertainen lopuksi, kun se loivalsi. Täysillä vedetään. Aina mennään täysillä. Deliver these rocks from the cement plant to the construction site. Eiköhän se onnistu. Tännekö? What the fuck? Mä vähän epäilen, että nyt on väärä suunta. Toi ei varmasti ole oikea suunta. Se oli kiva kaataa siihen. Ja täällähän jo näkyykin seuraava checkpoint. Turpo viheltää ihan hulluna tässä vehkeessä. No niin, jaksaa. Antaa mennä vetoja. Löytyy voimaa. Tää vissiin vetää kolmosella menemään. En tiedä, kyllä se voi olla, että se on kukaan kakkosen paikka hyvin pian. Kakkosella löytyy vetoja. Kolmosella ei löydy enää. No niin, let's go. Yksi ylämäki enää. Turpo kyllä huutaa ihan vitun mallikkaasti. No niin, vielä mä jaksaa! Okei, okay. Mikä se on seuraava suunta? Toivottavasti se on suoraan edessäpäin.
Okei. Tää ei oo hyvä idea. Joo, tää ei sitten muuten meinaakaan pysähtyä. Tää meinaa muuten tosi helposti kaataa itsensä tää rekka. Saattaa johtua sitä, että täällä on aika tämmönen yläpainoisen näköinen kuorma. Okei. Sitä vaan varovasti mennä, joo. Ei sitä saa, ei sitä voi saada tästä enää pystyyn. Pahus soikoon alusta. Et sitten viitti laittaa sitä kakkosta millään päällä. No niin, löytyy sieltä ykköseltä voimaa. Ja kakkoselta kans. Eikä se kolmosella millään jaksaisi. Jos se laskee alle 17, niin sitten pitää vaihtaa kakkosen. Joo. Okei. Mitä se kun lukee kakkosella tähän mäkeen? 15. Selvä, 16. No ehkä täällä näin saa pikkusen huijattua tuota nopeutta. Ne. Taina syöttää tuon kolmosen väkisin sisälle. Tuossa välissä, ettei yritäkään sitä vetää pelkästään se kakkosella, vaan syöttää aina se kolmosen, niin pikkusen kerkeä kerätä vauhtia siihen. Ei kaada! Ja kakkosella jaksaa lähteä hyvinkin paikaltaansa. Tunnu missä. On vähän tiukat välitykset. Okei, nyt pitää katsoa, että nyt pikkusen tässä. Over rev risk. Valve train damage. Katon ääni viitti. Mä vaan moottorijarrutin. Älä oo tommonen pallinen. Okei, nyt pitää katsoa, ettei tässä kippaa. Hui. No mikä on laita? Nyt joku vaihde perkele päälle. Mikä mä olen pekotin, tää onko mikä vaihde ota päälle? Onko se tää se checkpoint, se viimeinen? Okei. Okay. Duck delivery success. Kultamitalle. Tenno kiittää kuittaa, kiitos jälleen kerran, että olette katsomassa Beam NG Drivea. Tänä päivänä on aika hauskat modit, mä tykkäsin etenkin sitä antennihässäkästä, se oli mun mielestä helvetin hauska. Eikä tämäkään nyt huono ollut, mutta ehkä taisi olla vähän pitempi, tää oli aika lyhkänen. Ja tosiaan, muistakaa myöskin ottaa Tenhon Kioskin kanava haltuun, linkki löytyy alhaalta Dessusta. Sieltä tulee sitten niitä muita pelejä, nyt on pelattu Counter-Strikea ja sitten Päfän Firestormia, ja molempia tulee kyllä lisää. Sieltä on tulossa tällä viikolla erittäin mieletön matsi Infernossa, missä kyllä
tapahtui vähän sitä ja tota, ja meillä oli aika väkevät vastukset, mutta sillä lailla. Okei, okay, I'm out, moi!